paskahommilla. No sori, jos loukkasin sun herkkää sieluasi. Ei sulla mitään hävittävää. Mä tuun tänne vasta sitten, kun oot saanut puljun kiinni ja häivy ennen kuin oot saanut unihiekat silmistäsi. Oot sä tosissas? Sulla ei nyt taida olla ihan kaikki kaljat kylmässä. Luulet sä, että mä annan sun tulla tänne hämärähommiin? Sanoinko mä jostain hämärähommista? No tuskin sä täällä mitään kuutamotansseja aiot järjestää. Tää on rehellinen yritys. Ja jos et sattunut muistamaan, mä olen naimisissa poliisin kanssa. No, mutta tämä homma... Ovi on tuolla. Vieläkö se täällä notkut? Eikö se miehelle tosiaan helppo rahaa kelpaa? Se on vähän noiden helppojen rahojen kanssa sama kuin ilmasten lounaiden. Sellaisia ei ole. Taas siitä kottia sit muuten usko. Mä en kaipaa vaikeuksia, enkä varsinkaan vankilaa. Mikä tässä nyt hiertää? Oot sä ennenkin ollut valmis kiertämään lakia? Nikkistäkin muilutit ihan huolella. No se oli kieltämättä piristävä kokemus. Niin oli, ja tässä tarjotaan niitä lisää. Riittäähän tarpeeksi jännitystä tuossa perhe-elämässä. Siinä on taas yksi mies pilattu parisuhteella. Mun vaimo on kuule sen luokan kyttää, että se haistaa heti, jos mä sekaannun johonkin epämääräiseen. No milloin sä oot saanut ketään kiinni? Että sä sekaannut ikään. Sä oot vuokra-isäntä. En mä silti halua toimia sen selän takana. No voi hella lehtas. Mitä jos pyytäisit siitä vaikka pallis takaisin, kun ei jaksa kuunnella tuosta vikinää? No lähes sitten menee. Ja vähän äkkiä. En ois uskonut, että Kari Taalasmaa nitistetään noin helposti tossu alle. Kamila, se aika lähteä ulkomaille. Sekä on lopullisesti kyllästynyt sun turvaverkkiisi. Mä ajatellaan muun vastuulla siihen saakka, kun se tulee takas. No hyvä. Sä oot vähän muita virikkeitä elämässä, voit jättää mun kyttäämisen vähemmän. Kato mulle hommia, kun Amadeski suljetaan. Ihanko hyvää hyvyyttä sä tarjoat mulle suojatoipaikkaa? Takuu palkka, reilu pomo. Kanssa noin aatopisekset voittaa. Ei, mulla on katon ihan muita suunnitelmia. Ei jumalauta, toi ei kuulosta hyvältä. No paremmalta se kuulostaa kuin Pyykkäden viikkoisen mummoille pokkurointi. Tuo kaali on ihan turha takoa mitään järkeä. Pidät jumalauta huolen, että hommaa itses minkä... No, lopeta nyt se paapominen. Ei oo tässä aikomustakaan joutua minkäänlaisiin ongelmiin. Lupaatko edes harkita? Moi. Olisiko mun villimiehellä hetki aikaa? Vai villimiehellä? Sä taisitkin lämmetä mun eiliselle jutulle vähän viiveellä. Ehkä. Siirryttäisikö tonne takapenkin puolelle? Mä siirtyisin oikein mielelläni, mutta auto-omistaja ihan kohta täällä. Harmi. Mä otan nyt iltaa saakka. Mä kellisin just heti, kun pääsin töistä. Se ei kuule käy. Miksei? Mä lupasin auttaa Antoni muutossa. Muutossa. Älä vaan sano, että se on tulossa meillä. Se on ainoa vaihtoehto. No ei helvetti, eikä mun sanalla ole mitään väliä. On tietenkin. Sitten sä sanot Broidille, että menee loisimaan jonnekin muualle. Se on jo päätetty.
Anton muuttaa meille. Mun pojan ei tarvitse katsella mitään entistä narkkaria kotonaan. Anton on täysin turvallista seuraa. Niin varmaan. Ensin se märännyttää pääkoppansa huumeella ja sen jälkeen Aaron seurassa. Siis mä en tiennyt naineni noin ahdasmielistä ihmistä. Nyt järkikäteen nainen. Isäs on aivopessy Antoni ja se selkeästi suunnittelee jotain. Kuule, mä en tarvi minkään kaljaa kittaavan autorassain neuvoja. Tässä on kyse mun perheestä ja sen hyvinvoinnista. Mitä asiaa sulla oli? No, kaikista nyt ulos, mun pitää saada tuo kärry eteenpäin. Mä oon mukana. Siis, sä annat mun käyttää näitä sun tiloja. Kato, äijä ymmärtää rahan päälle. Sä et edes huomaa kuule, kun täällä painetaan jatkossa iltavuoroa. Sä et nyt tainnut ymmärtää ihan kaikkea. Business pannaan puoliksi, samoin voitot. Meistä tulee yhtiökumppaneita.